Nocospray ja Nocomax-laitteet ovat vetyperoksidikuivahöyrylaitteita, joita käytetään haasteellisissa olosuhteissa. Esimerkiksi sairaalan kiinniapuolella haastavien mikrobien torjuntaan ilmatilasta ja pinnoilta. Elintarviketeollisuudessa samalla tavalla. Ja yleisesti tätä laitetta voi käyttää turvallisesti myös muissakin tiloissa, esimerkiksi päiväkodeissa, kouluissa, vanhainkodeissa, erityisesti epidemiatilanteissa. Erona niin sanottuun pintadesinfektioon tässä on se, että tämä desinfioi sen ilman ja pinnat ilman pintadesinfektioainetta. Kun laitetta käytetään, on huomioitava se, että tämä laite ei suinkaan siivoa. Eli ensin täytyy tehdä ohjeiden mukainen siivous tilassa. Mitä siellä huoneessa tehdään ennen kuin tämä laitetaan sinne päälle, niin on se, että siellä avataan kaapin ovet, laatikot vedetään auki ja sieltä otetaan kertakäyttötavaran pakkaukset avatut pois. Tekstiilit saa olla siellä tilassa, koska tämä vetyperoksidi desinfioi samalla myös tekstiilit. Ikkunat tulee olla kiinni ja ilmastointi pitää olla niin sanottu normaali ilmastointi. Laite ei tykkää ylipaineesta. Koneen käyttö on erittäin helppoa, kun muistaa 5 kohtaa. Virta päälle, desinfektioainepullo paikalleen, kuutiot määritellään ja sitten laitetaan kontrollitestiliuska paikalle. Ja sitten painetaan start-stop-näppäin. Ja kun nämä on tehty, niin mennään tosiaan sieltä, poistutaan 15 sekuntia aikaa poistua sieltä ja laitetaan oven lappu, että pääsy kielletty. Riippuen tilan koosta, kuinka monta kuutiota tila on, niin kontaktiaika on aina siis 1,5 tuntia tai tunti. Ja sen jälkeen sinne tilaan voi mennä aivan turvallisesti. Kontrollitestiliuska todentaa, että laite toimii moitteetta. Huomionarvoista on se, että pinnat ovat jäämävapaat. Vetyperoksidi muuttuu pinnoilla vedeksi ja hapeksi. Laitteen etu on ehdottomasti sen helppous.